Eli nyt lähdetään siis... Eli siis toi lähdetään ja tuo noin niin tonne ja tonne mikä tää on siis eli tämä mikä eli he mikä ratsastamaan. Joo. En ole koskaan ennen ratsastanut eli toi tota noin niin toi voi olla että toi tulee aika jännää. Ja toi, mä annoin siis just äsken banaani, se oli hirveen nälkä.